Se... Hiljaa. Se Gonapappa vähän kiroilee, kun ei oikein massis riitä teho tohon kumin polttoon. Oi. Oi Gonapappa. Mitäs toi vittu hiihteen? Nyt se laittaa maastovälitykset. Kato millä ilmeellä se vääntää noit paikkoja. Se syttyy tohon. Se toi jätkä syttyy tohon toinen taas. Kato. Nyt on Jetta vittu Yrittääks ton vitun kasa yli? Häh? Yrittää. Vittu kun se jää tuohon väliin nyt. Älä. Vittu mikä äijä. Mitä vittuu toi pölle tekee, kato. Kato se oikeesti nyt? Kiitto! Kato jäi tuohon kiinni. Laita maastovälityksen! Mikä vittu toi jätkä on?